Käytiin tänään aamulla joogassa ja nyt me ollaan lähdössä rannalle, koska siellä paistaa aurinko. Ihanaa sen sateisen Kofifi-saaren jälkeen, niin on ihanaa kun täällä on ollut aurinkoa nyt. Ja muistetaan ottaa aurinkorasva mukaan. Rantsu! Jee, joku rinko. Mitä? Ei mitään. Jee. Oltiin äsken Rantsussa ja nyt mietitään mitä seuraavaksi tehdään, mutta tänään ehkä mennään pubikierrokselle. Ja tänään mennään pubikierrokselle, mutta mulla on pieni situationi menossa, koska mä laitoin Tinderin laulamaan ja mä sain matchin yhden ihmisen kanssa, jonka kanssa mä oon saanut silloin 8 tai 9 kuukautta sitten, kun me oltiin silloin reissaa viime syksynä, niin mä sain sen kanssa matchin uudestaan. Me ei silloin juteltu, nyt me ollaan juteltu. Ja se on niin random, kun mä muistan sen, koska tää on niinku aika monimutkainen juttu, mutta siis se on, kun mä oon ollut Crabilla myös hostellissa, niin sit se on ollut siellä kanssa töissä, tai siis se tuntee sen yhden työntekijän, kenet mä tiedän, ja ihan tosi random juttu, mutta siis joo, me ollaan kävellyt tosta ohi nyt tänään, kun se on istunut siellä, mä en tiedä, kun se vaan laittoi mulle eilen, että sillä ei ole tänään illalla mitään. Sitten mä olin vähän silleen, kun me ollaan menossa pubikierrokselle, mutta sitten toisaalta mä olin silleen, pitäisikö mun niinku rohkaistua ja niinku nähdä jotain ihmistä. En tiedä, milloin viimeksi mä olisin ollut jossain Tinder-treffeillä. En tiedä, pystynkö, mutta saa nähdä, katsotaan. Nyt on koomeltu hetki ja nyt mennään ehkä etsimään uusia viksuja jotain vaatetta. Ja mulla on nyt hirveä vaatekriisi ollut, koska me varmaan kävellään siitä hostellin ohi ja mä en kestä oikeesti. Miksi mä oon näin paniikissa jostain? Siis me ollaan vaan puhuttu Tinderissä jotain, mutta silti mä en oo puhunut kenenkään niin tolleen. Mä oon vaan törmännyt ihmisiin, mutta mä en oo niinku tuntemattomien ihmisten kanssa viestinyt. Tää on todella outoa, niin sit mä jännittää kävellä sit ohikin, niin oikeesti mulla ei kaikki hyvin. Mennäänkö? Brouski? Gang, joo. Me käytiin ostaa seltserit, kello on nyt 5:30. Ja mä en edelleenkään tiedä nyt tosta mun Tinder-matchista. Mä en oikein tiedä, että mitä nyt tapahtuu. Me puhuttiin silleen, että me olisi voitu nähdä tänään, mut mä en nyt tosiaankaan tiedä. Mä vaan kävelen ton hostellin ohi tosta aina silleen ihan paniikissa. Miten saa mennä juttelemaan sille oikeesti? Mä en tiedä mikä mua jännittää. Mä oon toisella puolella maapalloa, mitä väliä silloin. En tajuu. Ostin myös kivan sormuksen. Ja Rosa osti korun. Ostettiin samis biksut, mut eri väreis. Käytiin hankkimaan meidän liput. Meillä on paidat. Ja moneltas se alkoi joskus 7 jälkeen. Kello on jo 6:30, herran jumala. Nyt me tultiin hostellille vielä käymään. Me otettiin täältä puketit, ämpärit. Ja mennään käymään vielä huoneessa. Jee! Olemme nytten vaihtaneet vaatteet, paidat päälle. Pubikierrospaidat. Rosa leikkeli tosta tämmösen hienon topin. Ihan kauhea siis, jos tän ottaisi irti tästä musta ja näyttäisi siltä niinku ihan kauhealta. Sitten meillä on tämmöiset hienot paketit, vaikka mehän joudutaan kohta niinku vartin päästä tyyliin mennä tonne noin juomaan uudet paketit. Joo. Mä en tiedä puolisvälissäkään. Niin, mä en tiedä kuinka hyvä idea tää oli. Joo, loppu tossa välissä taas tallennustila, koska mulla on vähän ongelmia tämän puhelimen tallennustilan kanssa, mutta tosiaan Jake ei ole vastannut mulle. Ja nyt me ollaan niin kun lähdössä. Oli kunnon jäppäilyt äsken, mutta sitten se ei tallentunut mihinkään, joten jee. Same for me. Näin emme joudu juomaan heti niin paljon, vaan siirrämme juoman pulloon ja juomme pikkuhiljaa. Oho. Vähän meni viinaa hukkaan. Ei voi mitään, uusi yritys.
ihmistä. Siis baarissa. Pikkubaarissa. Yli 150 ihmistä. Siis mä en voi käsittää. Siis tää on ihan täynnä ihmisiä. Mitä me ollaan menossa? Me ollaan menossa cabaret showhun. Eli me nähdään kaikkua Ladyboyta esittelemässä niitä teppuja. Mä olen kännissä. Kiitos tästä informaatiosta, mutta katsotaan minkälainen show meillä on täällä tulossa. Täällä on ihan sikana jengiä, siis tää on ihan täynnä koko paikka. Mä en oikeesti tajuu. Herra Jumala. Olis kiva eilen? Oli kivaa. Löytänyt miestä, se oli niinku illan tavoite. Mutta hauskaa oli kyllä. Mä yritän päästä suihkuun vihdoin. Mutta siis mähän en edes ollut siellä loppuun saakka. Mut mä sanoin, että mä lähden. Mun Tinder-mätsi vastasi mulle ja sit mä menin näkee sitä. Se oli tosi kiva se tyyppi. En ehkä ollut täällä. Minä olen vaan riehunut. Sinä olet vaan riehunut. Mulla vaan laukattu oikeesti. Joo, nyt suihkuun. Arvatkaa kuka on ensi kaudella Ylläksellä ravintolapäällikkönä. Mulla oli just työhaastattelu, tai no siis mä sain sen paikan. Mä kyllä tiesin, että mä saan sen. Mutta nyt se on virallista. Reissun jälkeen suoraan Lappiin töihin. Kausitöihin. Uusi kausi Hesessä. Ylläksellä ravintolapäällikkönä. Let's go! Ja Rosa tulee mun arpiksi. Sun pitää vaan hakea. Tehdään hakemus. Päivä koomailtu. Mä editoin uuden videon valmiiksi, Rosa otti päikkärit, mut nyt me lähdetään juhlistamaan mun uutta työpaikkaa, siis vanhaa. Mutta olen enää juhlistamaan sitä, että mä oon nyt virallisesti saanut sen paikan, niin yritetään löytää joku kiva mesta ja juodaan vähän viiniä. Aging. More elegant and possible outfit. Likely fully embodied. Yritetään valkata viiniä. No nyt on hyvät setit. Mä en tiedä miten me päädyttiin ottaa 4. pullo viiniä. Saatiin tänne kavereita. No. We want. Aika laittaa piilarit. Se on vessassa. Se on vessassa. Se on vessaan varattu. Tarviiko se vessaa?
3 days ago. Huh? Rosa, can you give this to Niels? Oh my god, I'm gonna die. 2, 1. Good? I'm falling. Moi. Testi. Eilinen. Me lähdettiin vähän juhlistaa. Joo, me lähdettiin vähän juhlistamaan sitä, että mä sain sen Ylläksen ravintolapäällikön paikan. Ja hupsissa, kun viiniä vähän meni. Joo, me siis me suunniteltiin vaan, että mennään illaisille ja otetaan pulloviiniä. Joo, loppujen lopuksi 4 pulloa downattiin siinä. Mä en ole ikinä täällä käyttänyt noin paljon rahaa niin kuin mihinkään ravintolaan. Joo. Siis oh my god. Ja sit sä raahasit yhtäkkiä meidän sinne pöytään 2 jotain, mistä ne oli? Ei mitään hajoa Argentiinasta ehkä. Eikä ollut. Eikö ne ollut Hollannista? Alkuun sanoit, että ne on Saksasta. No en minä tiedä. Hollannista oli meidän äijät. Tulin sinne, kävin vessassa, niin löysin 2 äijää, niin ne tuli siihen juomaan meidän kanssa viiniä ja tekilaa. En tiedä, mutta siis me käytiin ajelemaan skootterilla ympäri ämpäri kanssa. Se oli kivaa. Tosi turvallista, kun ne on niinku kans juonut. Siis välillä mietin niinku, että Tätä pitää sensuroida. joo. Piipataan. Piipataan, että Joo. kaikki koko setti. Joo. Menin sitten hotelliin yöksi. Joo, me käytiin siis kyllä rantabaarissa vielä sen ajelun jälkeen. Muista. Rosa vaan lähti yhtäkkiä ja jätti mut sen toisen äijän kanssa siihen. Joo, sulla ei ollut niin paljon kiinnostusta. Joo, siis kun se oli mulle kaikkea. Musta tuntuu, että meillä on niinku kunnon connection tässä ja että me voidaan niinku, että se voi muuttaa sen suunnitelmia jäädä tänne mun takia ja kaikkea tämmöistä. Sitten mä oon silleen, että mä haluan niinku olla rehellinen, että mulla on niinku yksi juttu täällä niinku menossa ja sitten mä vaan feidasin sen. Se suuttui mulle. Mä yritin sanoa se silleen kivasti, mutta kun mulla on vähän niinku yksi juttu täällä, koska mä menin taas Jakein luokse yöksi. Joo, sä oot ihastunut. Tää on sit sellainen, mistä mä tuun kuuleen niin kun seuraavat varmaan kuukauden. Katsotaan nyt kauan me ollaan täällä, että kuinka syvälle tää Kiteytyy, tai siis syventyy tämä tilanne, mut joo. joo. Mä oon vähän ehkä ihastunut. Joo, on ihastunut. Mutta eilinen oli leffaa. Eilen oli leffa. Ja ennen kuin oli juotu ne kaikki viinyt, niin kyllä minä muistan siitä kaiken, niin se oli parasta. Siis eilen oli oikeesti, musta tuntuu, että me oltiin tarvittu tuollaista, että istutaan siinä. Me mentiin sinne joskus 6 ja oltiin siellä niinku Oltiin yli 12. niin, siis niinku kiinnioloon saakka. Me vaan istuttiin siinä. Me jouduttiin häätää sieltä melkein. Niin. Herra Jumala. Nyt me mennään, siellä on UV8, niin mennään ottaa vähän arskaa. Silleen 15 minuuttia per puoli ja sit voi lähteä pois. Auringon ottaminen on oikeesti liian rankkaa. Tultiin syömään tähän samaan paikkaan, missä me oltiin eilen. Vähän viinillä. Noi työntekijät nauroi meille vähän. Sanois mä oon ollut paha. Sä oot ollut paha. Bad Rosa. Tultiin huoneeseen. Mä näin tuolta peilistä. Siis Jake kysyi multa, että haluanko mä, tai kun se on töissä, niin se laittoi vaan, että sillä on ehkä aikaa käydä syömässä. Se kysyi multa, niin laittoi kelloneen, että käykö se toinen käydä syömässä. Mua alkoi jännittää ihan sikana. Mä en tiedä näkyykö tässä edes mitään, mutta mua jännittää. Mä laitoin mun deittivaatteet päälle. Mä ajattelin, mä haluan laittaa jotain silleen, ei näytä liikaa siltä, että mä oon niinku panostanut. Silleen rento, mut silti silleen, että näyttäisi niinku kivalta ja silleen söpöltä. Mut mua jännittää oikeesti ihan sikana. Mä en tiedä, miten mä selviän tästä. Oh my god. Mitä mä oon tekemässä? Selvisin mun dateista. Oh my god, me käytiin siellä niinku kattoterassilta sellaisella syömässä. Ja oli ihan sikakivaa. Tai siis silleen mua jännitti ihan sikana. Mut oli oikeesti, Jake on tosi
tosi kiva. Mä en kestä, oikeesti. Se vielä maksoi kaiken. Niin herrasmies, niin mukava. En mä tiedä oikeesti. Oli ihan sikakivaa. Mä en tiedä miten tässä kävi näin, mutta meillä on juotavaa. Me mennään tsekkaa Nomadsin pre-party. Tänään olisi jungle party, mutta mä en usko, että me ollaan menossa. Tai nähdään. Mä laitan tällaisen outfitin. Tultiin Exploraa. Joo, vähän. me lähtiin kattoterassi. Nyt me ollaan täällä. Yeah. Nomadsin kattoterassilla. Mulla oli kyllä yhden tuolla sellainen katsekontakti. Ai oli? Oli. Exploring time is over. Aukeaa 3. päivä. 3. päivä. Kiitos sille. We're going to jungle party now, and she is gonna have a good time. But she wasn't about to come, but now she comes. So yeah. Yes. Eli tää... Wait, bye. No, I speak English, so I don't know why. Yeah, it's fine. Mutta nyt tosiaan, meidän ei pitänyt mennä näihin vitun bileisiin, mutta nyt me ollaan menossa. En tiedä, Jake oli mulle silleen, että sun pitäisi lähteä. Sitten mä olin silleen, oho, no mennään sitten ihan sama. Ja nyt me ollaan matkalla. Mitä sanoit? Mä en ole ihan varma tästä. Vähän lisää. Mä lainaan. This is an emergency! Voitko lainaa mulle tonnin, niin mä voin juoda nää loput rahani? Joo, mä voin antaa sulle tonnin. Niin mä voin juoda loput rahat. Joo. Lähdetäänkö kotiin? Lähdetään. Me halutaan lähteä himaan. Okei, mennään kotiin. Mä en tiedä, mä katsoin Jakein, mä en tiedä missä Jake on. Mut me ei varmaan istua vaan sen kämpän eteen penaa sitä. Lol. Wait for the good content. Yeah, this is the good content. Ei voida maksaa 100 patia, että voidaan niinku saada kyytin, niin nyt me kävellään täällä. Ja mulla siis... Sä kaaduit. Mä oon kaatunut tuolla niinku... Mä en oo kaatunut näin pahasti, jos siitä alas. Ja täällä on ihan vitun, tää on ihan vitun jyrkkä tää. Tää on ihan vitun pimeä myös. Ei mä nyt niin heikko. Mitä tapahtuu? Mä en tiedä, mä vaan yhtäkkiä siis vuodan verta. 5. On tää hyvä katsoa näitä pintoja vähän, me ollaan oltu silleen... Tai mä olisin ihan tyytyväinen. 385. 385. Tää on niinku halvin mitä me ollaan nyt löydetty. 580. Tää on siis ihan hyppää täältä niinku suoraan seuraavalle hyllylle. Okei, 385 on halvin. Onhan se. Onhan se. Jos ei löydy muuta, mä veikkaan, että se on niinku
paskinta viiniä, mitä me voidaan löytää. Tässä on vaan 2 pulloa, eli tää on suosittu. Otaks tää? Ja taas viini kerran vie voiton illasta. Miksi juodaan viiniä tähän aikaan? En mä tiedä, mutta eilen oli aika crazy. Poista appi. Poistin just TikTokin, että voin kuvaa videoita. Älä! TikTokia vaan meitä TikTokin poistamista. Se ei kiinnosta, se ei kiinnosta. Se on mun viesti. Ota tästä. Kun se katsoo vähän tonne